Heippa! Olen Heini ja toimin varhaiskasvatuksessa opettajana. Elina on auttanut minua ihan äärimmäisen paljon tämän toimintakauden aikana. Elina on auttanut suunnittelemaan toimintaa, viikoittaista toimintaa ryhmälle, ja Elina luo puolestani myös viikoittaiset kirjeet huoltajille. Eli ryhmäprofiilin luomisen jälkeen Elina muistuttaa aina, mitkä mielenkiinnon kohteet ja vahvuudet ryhmässä on, ja suunnittelee toimintaa sitten niiden pohjalta. Suunnitelmia voi aina muokata, eli pystyn aina omalla asiantuntijuudella ja osaamisella kertoa Elinalle, onko toiminta juuri sopivaa ja mihin suuntaan sitä halutaan muokata. Elina on tänä syksynä auttanut myös varhaiskasvatussuunnitelmien laatimisessa. Eli Elina osaa ehdottaa erilaisia toimenpiteitä, hyvin konkreettisia toimenpiteitä lasten varhaiskasvatussuunnitelmaan. Ja Elina on ollut tukena ja turvana jokaisen varhaiskasvatussuunnitelman laatimisessa. Elina osaa olla myös apuna esimerkiksi tiimipalavereissa. Elinan kanssa voi käydä keskustelua esimerkiksi lasten kielen kehityksestä ja miten sitä kieltä voitaisiin monipuolisemmin vielä tukea ja kehittää siellä ryhmässä.